todella hyvin mieli, että ootan tosi paljon tästä kaudesta, että mitä tästä tulee. Intoa on täynnä, kun Villi varsat kesälaitumella. On ihan mukavan tuntunen joukko kasassa, että urheilullinen joukko ja liikkuva joukko ja nopeutta saatte lisää ja vähän voimaakin tuonne omaan päähän, että ihan mukavan tuntuu. Totta kai mestaruus on aina tavoite tämmöisessä joukkueessa. Ei tänne huvikseen tulta läpyttelee, kyllä. Pitäis vaan voitos pelata. Taistelu ainakin, että pyri jättää 100% kentällä joka kerta ja tekee asiat niin hyvin kuin osaa. Mä uskon, että se tuo sit tullessaan mitä tuo. Se jää nähtäväksi. No, kyllä siinä odotusten korkealla tietysti, koska vähän uusi joukko ja vähän uusia kavereita, että siinä aina sama aika menee, kun tulee niin kuin yhtenäiseksi. Se pelit alkaa, ettei ne varmaan ihan heti ole siinä semmos iskus kuin pitäisi olla, mutta kyllä se paranee koko ajan. Taitava ja innostunut ja varmasti taisteleva, että on kyllä paperilla ainakin kova nippu pitäisi olla kasassa. Sitä myöten niin hyvillä mieli. Me urheiluvan joukko, että se on annettu kaikille vähän omaa vastuutakin, että pitää odotella omalla ajallaan. Ne on tehnyt sen eteen töitä, että ne ymmärtää, että se ei voi pärjätä, jos se harjoittelee. Ja mun mielestä aika liikkuva joukko, niin kuin sanoin, mutta vähän erilainen joukko. Nuori, sitten noita paarmoja on aika hyviä, että on kokemusta myös, että näilläkään on kaiken paljon, on myös intoa. No kyllä tässä ainakin kaikkeakaan hyvin juttuja tulee, että ainakin omasta mielestä. Toki kentällä koitaan antaa parhaan ja mitä tuossa näyttöjä antanut, niin toivottavasti on ollut positiivisia. Sentteripaikka on hakusessa. Se Pärnäpää Kaidella ainakin luotaan, että se on iskussa. Kyllä mä osat kaikki on iskussa. Sen takia ollaan reenattu hyvin nyt. Veikkaan, että niitä on aika moni, että tosta paha nostaa ehkä yhtä tiettyä. Mutta onhan tossa nyt Kailialan Miko, esimerkiksi nälkäinen kaveri, haluaa tehdä pisteitä ja maaleja. Nostaa ne vaikka hänet yksittäisiin. Mä ainakin odotan itse paljon tuolta yhteisen Jannetan. Sellainen sentteri, mitä tarvittiin, niin se on pelannut hyvin noita harjoituspelejä. Ja ovat kaverit on pallon kanssa ja hyvin käyttää peliä, että siltä mä ainakin odotan paljon.